nyt ollaan saavuttu tähän Dallasin lentokentälle ja päästiin kaikista tarkastuksista läpi, mikä on aivan helvetin ihme. Et siis mulla on toi bulkpäkki täynnä ruokaa, siellä on koko päivän ateriat ja on kylmäkalle ja sun muuta, ja ne aina avaa sen ja tutkii ja katsoo. Mut nyt se meni läpi ihan heittämällä, ei mitään. Mä olin vähän ihmeessään. Ja me lähdettiin 2 matkalaukulla. Yksi matkalaukku semmoista turhaa tavaraa tai semmoista, mitä nyt ei niinku haluttu raahata edes taas viime reissulta, niin oli Dallasissa meitä venaamassa. Ja se laukku sai vähän siipeille siinä aiemmalla lennolla, niin se laukku lähti niinku roskiin ja sitten me ostettiin uusi iso matkalaukku. Ja sitten vielä ostettiin 4. uusi iso matkalaukku. Niin nyt lopputulema oli silloin, että meillä oli 1 painorajaan mahtuva 23 kiloinen ja 3 ylipainosta matkalaukkua. Se on eli vähän aina ihan vakioksi. Tavaraa vaan kertyy niin järjetön määrä. Kyllä. Vaatetta on varmaan 1 matkalaukku taas, mitä saatiin kaikkea. Ja lisäravinteita on, mitä saatiin kaikkea. Se on aina uskomatonta, miten sitä käykin tuolla tavalla, mutta tämmöistä se on. Niin ja vaikka kuinka aina ajattelee, että lähdetään reissuun, niin nyt ei oteta mitään turhaa mukaan. 5 paria sukkia, alusvaatteita, pari teepaitaa. Mutta sitten vaan aina vaan sitten takaisin tulee hirveä määrä kaikkia tavaraa. Et mä en tiedä, miten tänne pitäisi oikeasti lähteä tänne kyllä jostain. On varmaan ihan vaan yksillä vaatteilla. 1 vaatekelma. Mutta nyt meillä on ruokahetki. Ville tuossa aamulla vähän turisi ja murisi, että kun on vähän repsahtanut ja römpsähtänyt. Villelle sellainen mentaalinen break. Ihan breakdown, niin tein sitten Villelle ihan kanat, riisit, tomaatit, kaikki tonne niin. Koska nyt ei rempsa. Koska tässä tilanteessa Ville voisi ihan hyvin hakea tuolta jotakin, niin se vähän niin kuin minua syytti, kun sinä olet valmentajana keskittynyt tähän minun kaikkea, itsensä on unohtanut, mä että on paskan marja. Sitten mä kauheasti omaan tekemiseen niin viittinyt fokusta laittaa, ollut vähän jotain muuta. Joo, mutta sitten se, että kyllähän minä sun ruuat teen ja kaikki tämmöiset, niin mutta Villellä oli vähän vaikea aamu. Vähän oli vaikea aamu. Minä murruin aamulla. Se oli murtuminen. Completely breakdown. Tähän voisi laittaa ehkä pikku pätkän siitä, minkä mä otin puhelimella. Katsotaan. Katsotaan, onko julkaisu kello. Ja sitten kun aina kysytään sitä, että no miten saanko kreatiinia kuljettaa missä pussissa ja mitä kaikkea, niin kaikki tästä näin ja huomisaamun pillerit ja päiväpillerit ja iltapillerit ja... Ei ne sanonut näistä mitään. Ei ne näistä mitään kyllä koskaan sanokkaan, mutta on tää nyt silloin semiepäilyttävää. On joo, mutta kun monet just nimenomaan kysyy sitä, että no miten nämä hommat menee, niin ne onnistuu. Näin ne menee. Ei muuta. Tosta otan sen mitä tarvii ja tonnitaan tohon ja ton ja noin ja noin ja ton. Joo. No vaan Juman kautta. Näinhän sitä pääsi käymään, että taas ollaan matkan päällä. Täällä taas ollaan. Joo, ei pitänyt lähteä mihinkään, mutta... Tää oli taas tämmönen mulla tulee tämmösiä aamuyön ideoita. Ja tossa niinkun... Vikapäivä Dallasissa. Niin mä ajattelin, että... Kyllähän se jäi vielä vähän kutissua ja tieto siitä, että Romaniassa on kisat, niin mä sitä vähän mietin, että että siitä me ollaan kyllä puhuttu, mutta sitten me ollaan oltu sillä, että ei Euroopan kisoja, että ne on niinku ei. Mutta sitten mä ajattelin, no hei, että no miksipä ei. Mä oon käynyt Romaniassa kilpailee vuonna 2021. Ja siitä nyt ei sitä Romanian kisasta jäänyt hirveän hyvä fiilis. Kun se Romanian kisahan on nyt niinku, sehän on niinku tosi arvostettu hyvä iso kisa. Ja nyt kun tuolla meni olympiakarsintakriteerit usean sarjan kohdalta uusiksi. Classic Physique, Men's Physique, Wellness, Bikini. Sillä tavalla, että olympiaan ei pääsekään enää niin kuin normi pelkkien kisojen voitolla, vaan sinne mennään pisteillä. Mutta siellä on poikkeuksia sitten New York Pro, Pittsburgh, Arnold Classic, USA ja Dubai sekä Romania. Nämä on sellaiset kisat, mistä sinne pääsee voitolle. Eli siellä tarkoittaa siis sitä, että siellä on tää nyt ei koske siis naisten fysiikkaa. Naisten fysiikassa ei muuttunut niin mikään kriteeri, mutta tää tuo siihen kisaan semmoisen, että siellä on se on tosi kovatasoinen kisa. Siellä on
erittäin hyviä kilpailijoita niin kaikissa luokissa, niin sinne on niin tosi mielenkiintoinen lähteä, mukava lähteä sinne. Ja muutenkin toi Romanian kisa on aina ollut semmoinen niin tosi suuri kisa Euroopassa ja arvostettu kisa. Niin toisaalta tosi mielenkiintoinen, tai siis onkin tosi mielenkiintoinen lähteä kilpailemaan sitten sinne. Ja ne on nyt sitten tämän kauden viimeiset kilpailut. Ja ne on nyt sitten niin kuin, nyt edetään. Nyt on 1.11, niin ne on niin 9. päivä. Kyllä. Ja mihin me ollaan nyt matkalla, niin tuonne Romaniaan, siis monet sanoisivat, että no hei, Romaniahan on helppo mennä. Mutta siis, että no ei todellakaan ole helppo mennä. Ei mene suoria lentoja, menee sieltä ja menee täältä ja pompun kautta ja sun muuta. Sitten vielä toi lentoaika, mihin toi lähtee, niin se lähtee niinku sunnuntai. Kuudelta aamulla. Kyllä. Ja jos me oltais Tampereelta lähdetty silloin sunnuntai, tai oikeastaan lauantai aamuyönä, myös varmaan lähtee joskus yhden aikaa ja keskellä yötä, niin tultiin siihen tulokseen, että nyt lauantaina käytiin tässä aamulla reenaamassa sun muuta ja nyt ollaan matkalla Vantaalle, käyn siellä illalla vielä reenaamassa reeni ja päästään kuitenkin nukkumaan edes jonkin aikaa ja sitten aamulla lähdetään tästä Vantaan päästä lentokentälle, niin vähän niin kuin toisaalta helpottuu tää homma sitten. Niin tää on niinku se plan. Ja meillähän meni siis tän mun päähänpiston myötä sitten. No täytyy sanoa vielä se, että tämähän oli niin kuin taas minun ilmoitus siitä, että hei, mä haluaisin sittenkin mennä tuonne Romaniaan. Mitä Ville ja Rami sanoi, niin ne sanoi heti, että ei muuta kuin let's mennään. Ei tarvinnut niin kuin jappastella eikä mitään, vaan heti plänit uusiksi. Me oltiin keretty jo aloittaa periaatteessa mun kehityskausi. Et kalorit oltiin nostettu ja kaikki plänit oltiin tehty niin kuin siihen suuntaan, että nyt aletaan sitä lihasmassaa hapuilemaan ja tekemään töitä sen eteen, mutta tehtiin sitten niin kuin lennosta muutos kaikkeen. Ja sitten tietysti se, että totta kai siihen off-seasoniin palataan aina niin kuin järkevästi, että niin kaloreita nostellaan pikkuhiljaa, ettei se Paulon kroppa ollut tietenkään ehtinyt millään tavalla rasvattua eikä mitään tämmöistä, koska ei sellaista haeta. Niin käytännössä se kisakunto oli ihan niin kuin valmis. Viikon verran siihen semmoista niin kuin pikkusen tehostettua aerobista, niin se on niin kuin siinä. Ja se on nyt niin kuin siinä, että se kunto on taas niin kuin valmis. Mutta tässä taas tullaan se, että niin kuin mä sanoin valmentajalle, että kyllä se, tai keskusteltiin, että urheilija on semmonen, mikä on tavallaan 24/7 niin kuin valmiina muutokseen, valmiina lähtöön. Että ei se off-season tarkoita sitä, että sun pitää kerätä niin ittees X määrä mitään rasvaa. Ei. Se ei ole millään välttää tavalla. sitä. Niin, se ei se rasva ja lihaskasvaminen ei oikein niin jos siinä mielessä sillä lailla pitää tekemistä keskenään. Totta kai se kaloritasapaino pitää plussalla olla, mutta se pitää olla niin järkevästi plussalla. Niin ja sitten se seurataan. Niin kyllä. Niin tosiaan kun se oli sitten alkuperäinen suunnitelma oli se, että tullaan sitten Dallasista ja noin viikkoa lähdetään sitten Dubaihin. Oltiin varattu Dubain lento jo. No se sitten piti perua ja se meni sitten uusiksi ja sitten Romanian matkat ja asunnot ja lennot piti varata ja sitten nyt ollaan katsottu sitten lennot ja majoitukset taas sitten uudestaan sinne Dubaihin. Ja jotta ei menisi liian helpoksi tää homma, niin me lennetään sitten Romaniasta 11. päivä Frankfurtiin, missä mulla on sitten yksi työtapaaminen Frankfurtissa, minkä mä käyn samalla reissulla hoitamassa. Sitten sen Frankfurtin jälkeen me lennetään Suomeen. Mitä siellä Dubaissa tullaan tekemään, miksi me sinne mennään, niin perustetaan meidän yritys sinne Dubaihin johtuen ihan semmoista syystä, että me ollaan tänäkin vuonna ollut 7,5 kuukautta pois Suomesta, eikä se tuu siitä niin ihan hirveän äkkiä muuttuunkaan. Niin koetaan se kaikin puolin niin helpommaksi ja paremmaksi ratkaisuksi meille, että meillä on se yritystoiminta jossain muualla, koska me kuitenkin ympäri maailmaa ollaan suurin osa ajasta vuodesta. Pitää siellä käydä lääkäritarkastuksissa ja sun muissa hommissa me saadaan niin kaikki asiat finaaliin. Tämähän toi on ollut silleen tietyllä tapaa sellainen niin prosessi kaiken myötä siirtää kaikki sinne suuntaan ja suunnitellaan ja miettiä, että miten tehdään ja mitä täytyy huomioida, kaikkia tämmöistä. Mutta yllättävän kivuttomasti kuitenkin Ville on niin oikeastaan sillä ottanut hoitaakseen. Että on siinä ollut paljon asioita, mitä on täytynyt selvittää ja tehdä. Mut siellä on hyvät
hyvät agentit, toimistot tekee näitä asioita, niin ne menee kaikki sitten niin kuin ihan by the book ja tietenkin totta kai sit kirjanpitäjät sun muut vastaavat. Ja... Niin, tästähän voisi puhua vaikka kuinka paljon, mutta ollaan tultu siihen tulokseen, että kaiken suhteen tämä Suomi ei ole ehkä meille semmoinen... Ja sitten totta kai siinä on myös se suomalaisten kuluttajien ostovoima, niin se nyt on kuitenkin vain yksinkertaisesti heikko. Eikä se nyt sitten ihan äkkiä näytä niin kuin paranevankaan. Ja palvelut on hinnoiteltu, poljattu niin kuin tosi alas. Jos ajatellaan vaikka kuntosaleja pelkästään, niin se, että Suomessa 50 € kuukaudessa kuntosalimaksu on semmoinen, niin mitä ehkä pikkusen jo kauhistellaan. Se on ihan liikaa. Niin sit kun sä meet tonne vaikka Taimaaseen, mikä on ihan oikeesti niin kehitysmaa, niin siellä sä et pääse 100 € kuntosalille kuukaudessa. Dubaissa toi pinaus kyllä maksaa 340 € kuukaudessa. Niin se on hiukka sillain, niin ihmiset maksaa siellä ihan eri tavalla palveluista ja arvostaa niitä palveluita eri tavalla. Ja pitkän ajan pohdinnan tulos. Tää ettei ole mikään semmoinen hetken mielijohto se tehty juttu. Niin, kyllähän toi pitkään mietitty. Toi prosessi on kuitenkin semmoinen niin kuin pitkävetinen, että ei sitä ihan niin kuin pikkuisesta semmoisesta niin kuin mielen räsäyksestä lähtisi tekemään. Joo, ei. Ja kuitenkin siis maksullinen kanssakin, että eihän toi on ihan ilmainen juttu, että on tehnyt vaikka mitä myöskin sitten maksaa, että tämä homma toimii ja skulaa. Mut ihan mielenkiintoista mennä sinne ja nähdä, että millaista siellä on ja mitä me tykätään ja tavallaan just se niin kuin normaalin arjen eläminen siellä. Niin mä oon siellä kerran käynyt, mutta se on ollut ihan vaan mulla niin hupijuttu. Lomareissu. Niin. Tämmöstä on luvassa nyt sitten ja niin kuin puhuttiin tuossa, laittoin tuonne Instastory, että täällä Suomessa mitä oltiin, niin ei tullut kyllä hirveästi videoita otettua eikä mitään, koska ei täällä niinku, ei oikein lähde täällä, mutta sitten kun pääsee tuonne lämpöön ja aurinkoon ja semmoiseen hyvään fiilikseen, niin itselläkin tulee sitten vähän jotakin enempi annettavaa, sanotaanko näin. No niin, ja legendaariseksi muodostunut House Tour. Olkkari, siinä on Paula tilannut kuntopyörä. Keittiö löytyy sieltä. Siellä on ruokailutilaa. Sieltä löytyy saniteettitilat ja täällä on sitten makkari. Semmonen asumus. Aamupalakattaukset valmiina. Ja siinä on mun synttäripäivän herkut, ensimmäiset semmoiset. Täällä on mun aamupalapuuro. Siellä on kaikkea mielenkiintoista. Kahvia. Mielenkiintoinen mönny, mikä ihme tää on. Ja sitten on Viltsulle. Ja 2 astiaa sen takia, tai siis puurokuppia, kun perkeleen pienet astiat löytyy vain 1 tommonen jytky meikäläiselle. Mut tästä lähtee ensimmäinen aamu täällä. Lähdetäänpä kattelee. Parkkihalli on sen kokoinen, että tänne nipin napin mahtuu tämmöisellä pikkuautolla. Aika snadi. Ja tämmöiselle pikkuautolle tämäkin on niinku ihan niin mitoitettu. Oi saatana. Hyi vittu, mä pelottaa tuolla helvetin tällä manuaaliautolla. Vittu mä oisin Oi vittu. Just tätä mä oisin peruttanut tonne taakse jo. Ei apua! Ei tää mihinkään lähde muuten. No, kun mä pelottaa tämmönen, kun mä ite saatana tunaroinut vähän samalla. Ei vittu. Aivan hirveä siis, aivan vitun karsee. Jumalauta. Varoittaa tulee auto. Ei muuta kuin alan mennä jo. Onneksi Ja päivän ekalle treenille menossa. Täällä on vähän tämmöiset ahtaat nää baanat. Ei hirveästi näy mitään dodge-rämejä täällä. Ei hirveästi. Maassa maan tavalla tää on tämmösen pikkuautolla oikein vallan passeli. Tuulta sitten vasemmalla. Yes. Treenille menossa lähdetään katsoa, että minkälainen mesta täällä on reenata. Joo, täällä on vähän tämmöstä ränsistyneen näköistä
niinku välillä ajoittain, paikkapaikoilla. mutta sitten toi kauppa, tuosta keskusta-alueelta, mitä käveltiin, niin siellä oli Tosi hienon näköistä, jo semmoista vanhaa oikealle. historiallista rakennelmaa. Oikealle. Oikealle. Hyvä. Ja tästä heti vasemmalle. No niin. Ja tästä sitten kyllä. No mikä se on Paulan fiilis nyt tänään? 7 days out, eikö ole jotain semmoista suurin piirtein? Hyvä fiilis, kun katsottiin tuossa kuvaa, missä näkyy ennen olympia, oliko se 8 päivää, ei 6 päivän olympia ja nyt Ja se- verrattiin 7 päivää niin, ennen tätä. Niin. Tää vertauskuva, mitä katsottiin, niin oli herätyksen jälkeen 5 minsaa, silmät just avattu ja sitten kuitenkin se olympia-aikainen kuva oli se oli kerätty jo aamupalan syö sun muuta. Joo. Ja huomioiden myös se, että eilen oli matkustuspäivä ja unet ja kaikki oli vähän sitä ja tätä, niin siinä mielessä aika sellainen. Nyt elämme siis keskiviikkopäivää ja Ville tuolla puhtaaksi kirjoittaa mun huomisia syömisiä. Niin mä oon näitä tehnyt jo 2 tuntia. Nyt tää on niin kutakuinkin ready. Eli Rami laskee kaikki määrät niin kuin just eikä melkein ja Ville sitten suomentaa se mulle sillä tavalla, että mä vaan katson ja kokkaan. Valitten täältä semmoset vaihtoehdot, mitkä niin mätsää Paulalle ja pistän ne siihen muotoon tähän, että tää on Paula helppo tulkita tää homma. Koska Rami on semmoinen direhtööri, että se kirjoittaa kaikki niin Joo, selkeästi ja just eikä melkein, niin sit mä haluan, että se versio, minkä minä sitten niin kuin luen ja mitä minä noudatan, niin se on tämmöiselle vähäälyiselle tehty. Niin tää on nyt sitten helppo, niin tässä niin kuin kaikki tekee töitä. Ja sitten myöskin se, että tuplat sekataan tässä se, että kaikki on kunnossa. kyllä. Niin Mä muutan tämän, niin tämän tämmöisen professoritason luonnoksen, niin kuin, mä suoratan sen semmoisen vähäilyisen luonnoksesta. Tää on niin mun niin tehtävä. tää homma toimii ihan helvetin Joo, hyvin. tää on tarkkaa, tästä täytyy kaikki katsoa tosi tarkkaan. Ja jos täältä nyt taas luetaan näitä tiettyjä grammamääriä, niin saadaan vähän semmoista niin osviittaa siitä, että mitä tässä niin on. Niin täällä on tämmöisiä grammamääriä yhdelle aterialle esimerkiksi 328, 113 ja 16. Eli tää antaa pikkusen osviittaa siitä, minkälaisella tarkkuudella tää on laskettu. Ja sitten minun tehtävä täällä on totta kai kokata nämä miesten laatimat jutut valmiiksi. Niin siinä on iso kattila tulossa huomiseksi ja itse asiassa tässä on vielä tulossa tämän päivän sapuskoja. Mutta tämmöstä tää on. Tarkkaa hommaa. Täällä on nyt tankkausaamu ensimmäinen paraikaa käynnistymässä ja tosiaan mulla on tämmönen iso paistinpannu, kun ei löytynyt sopivaa kuppoa, niin tällä mennään. Tuolla on kaikki mahdollinen, eli tänään 1,6 kiloa hiilaria, siihen sitten brodet ja rasvat päälle ja tässä on sitten Wilsonin puurot ja kananmunat ja brodejauheet ja kahvi vielä tuolla valmistuupi. Näillä lähdetään tähän päivään. No niin, yhtäkkiä ollaankin menossa Bukaresti Second Hand Storeen. Ja on katsoa, että miltä siellä näyttää. Ja tuo Ville on kyllä sellainen taivastelija. Se jää tänne, tuolla se pällistelee ja kuvailee. No niin, tulee! Ja taas toi Brentelin zoomaus tuolla. Miten näkyykö siellä se kuvailee, katsotaan hienoja maisemia. Joo, lähdetään katsomaan, mitä näyttää Second Hand Store. Mutta yksi juttu, mikä on täällä kyllä siis tosi ihana. Täällä on paljon tämmösiä kuppiloita, kahviloita. Vieren täällä on ihmisiä. Käymään kurkkaan, mitä tuolla näyttää. Ja täällä on aina ihana fiilis. Varmasti. Mitä täällä näkyy? Oi ette hyvännäköisiä kaikkia. Kävinpä kurkkaamassa. Minä kävin tuolla yhdessä kahvilassa.
Ville oli äsken ihan raivona mulle, että... Mä ihmettelin, mihin sä oikein hävisit. Joo, Ville oli äsken ihan raivona mulle, että... Sä vois mennä edeltä, mun pitää fiilistellä, mulla menee ihan pilalle nää kaikki, kun mä en kerkeä mitään. Kun Paula juoksee, sillä on kauhea kiire noilla paikkoilla. Ei, mulla... Musta tuntuu siltä, kun mä en kerkeä ei, kun tuo satanan pappa kävelee kameran. Mä olen hitaampi liikkeistä. Ei oo, kun pappa kävelee kameran kanssa. Mä oon sanonut, että jos olet ruokakaupassa, kun tuolla rullaluistina teolassa. Hei, tää on se second store. Oh. Käympä katsomassa, miltä siellä näyttää. Paula pongasi jotain mielenkiintoista. Itselleen varmaan. Täällä on kyllä niin siistin näköisiä kaikkia Sitä pulloja. löytyy vähän sikaaria ja omenaista viimeisen päivän. No, mites täällä sujuu sun kattilan äärellä? Maistuuko se? Tää on 3 ateria. Enää ei kuin 3. Niin. Joo, mä oon kova syömään, ihan helvetin kova syömään, mutta sitten kun rajoitetaan mausteet, suola, sulla on vaan tietyt ruoka-aineet, mitä sä saat käyttää, niin tämmönen niinku, tämmönen tietynlainen ruoka, niin se on vähän mössöhtävää. Ja yksi asia, mikä pitää myös huomioida, on se, että sä oot ollut tammikuusta asti rajoitetulla kaloreilla. Niin enemmän tai vähemmän lukuun ottamatta Olympian jälkeistä pikkupätkää, missä vähän freesattiin, mutta vatsalaukku on niin pienentynyt. On joo, sitten jos sä veät tämmösen mällin, niin onhan tää vähän semmoinen. Mut sitten, ja ehkä se niin, että kun sä veät tämmösen heti, niin sä menet ihan vitun humalaa. Siis tuntuu, että just niinku... Hiilarit. Niin nousee päähän. Nopeat ja hiilarit. täydessä tapahtuu sillä tavalla sitten, että ruoan jälkeen pakko mennä hetkeksi pötkölle, mahan viereen pötköttää niin. Ja olla siinä hetki ja sitten voinko ajatella puhumista ja näin poispäin. Mutta illalla on semmoinen fiilis, että sitten kun pesee hampaita, niin on pakko istua, ettei enää niinku pysty olla niinku seisten. Että äkkiä vaan hampaat puhtaaksi ja sänkyyn pötköttää. Mutta se on nähty, että se vaatii tämän. Vaatii. Tavallaan se, että miksi me tehdään tää. Niin se, että mun kroppa tarvii niin vitsisti sitä hiilaria. Ja kyllä eihän toihan ei olisi mikään temppu eikä mikään vetää toi 7,5 tonnia, mitä tuossa nyt päivässä suurin piirtein tulee. Niin kyllä semmosista, tiedätkö, niin kyllä paskahiilarista niin sanotusti. Niin, mutta eikö se on niinku tämmöistä? Niin, se on kriiva, fraisse ja riisiä. Ne on ainoat hiilarilähteet. Tässä on pakko miettiä myös sekin, että mikä on niin ruoansulutukselle hyvä. Että on semmoiset määrät kuitenkin ruokaa, että siellä ei ole sitten... Mä en voi syödä mitään riisikakkuja, maissikakkuja, monethan vetelee niitä. On siellä lavalle ei voi olla vatta pystyssä sitten kuitenkaan, sekin pitää huomioida. Että toi pitää saada imeytyä toi määrä. Ja sen takia me ruoka-aineet ollaankin katsottu sillä, että ne on semmoisia, mitä mä pystyn käyttämään. Ja... On, ja totta kai on sitten ruoansulatusensyymeitä myös käytössä. Ja paljon muuta, jotka tukee tätä kaikkea. Erinäisiä lisäravinteita, joo. Ja varsinkin sitä, että niin, että miten me saadaan se, että se verensokeri ei paukaha tonne, että paukaha tänne, niin se, että me saadaan kaikki arvot pysymään stabiilina, niin siihenkin meillä on hommat, miten me tehdään, että se ei ole semmoista niinku tämän hiilarin takia semmoista poukkoilua kuitenkaan. Ei, siellä on tietyt tukilisäravinteet mukaan. Pikkusen ennen safkaa aina tehdään tämmöistä kevyttä pumppailua tietyille lihasryhmille ja tiettyihin kohtiin. Saadaan vähän sille niin kuin ravinteita kulkeutuu paremmin. Menee. Ja vaan naapurin mummola ihmettelevistä, jos pamahtaa samaan aikaan pirtistä pihalle. Hello! Nyt ollaan matkalla rekkarihommiin. Rekkarihommiin otettiin polttitalo, niin paljon helpompi kulkea näillä kyydeillä, kun tää liikenne on vähän tämmönen kaoottinen ja parkkipaikkahommat on ihan yhtä kaoottisia, ne on jäänyt johonkin 80-90-luvulle. Tänään oli vähän taistelua päästä pois tuolta yhdestä parking-slotista, mutta päästiin sitten lopulta kuitenkin. Kysy Ville, että onko näitä käteistä. No ei nyt ole sattumasti käteistä, sori. Cash is king here. Se on ihan
Mutta aika monessa Euroopan maassa näin on kyllä, että Olisi cash is ihan king, mutta oikeesti. Suomessa ei. Suomessa sitä vähän niin kuin demonisoidaan sitä käteistä rahaa, mikä on Ja aika... toinen hyvä kulkea näillä Uberilla on se, että nää kyllä niin ihan ronskisti painaa kaasua ja menee pienimpäänkin rappuun. Meistä jos me ajataan, niin ollaan vähän turhaan varovaisia tähän liikenteen nähden. Joo, ei olla niinku ihan täysin kaloja vedessä täällä. Pitää ajella vähän sellainen niinku rauhallisemmin. Mutta joo, hommat etenee niinku suunnitelmien mukaan. Vähän jouduttiin tekemään niinku hienosäätöä, mikä on aina niinku tässä meidän lähestymistrategiassa niinku mahdollista. Joskus se kroppa tankkaantuu herkemmin. Joskus se saattaa olla, että se vaatii vähän niinku enemmän niinku duunia. Sitten sen mukaan vähän säädetään. Että... Tähän kisaan oli taas niin erilainen lähtötilanne, lähtökunto, lähtö kaikki. Joo. Niin eka päivä meni tavallaan ihan niinku silleen miten ajateltiinkin, Pläänin suunniteltiin, mukaan. mutta tänään sitten vähän vähennettiin sitä hiilarin määrää sitten mikä oli niinku suunnitelmassa. Joo, että Tämän takia meillä on tää 3 päivän tankki ja tasaukset ja kuivattelut, että just että kasaan se kroppa oikeasti täyteen ja sitten aletaan hienosäätää siinä. Ja tämmöisen tosi turvallinen. Joo, tää on niin turvallinen juttu tehdä. Ja sen takia tää tehdäänkin näin, ettei sitten ei tarvitse kenenkään niinku stressata ja miettiä, Niin, että herätä seuraavana miltähän se näyttää. Kisapäivä olisi pillannut niin vitusti yli. Toki siinä on sitten siinä on meille kaikille duunia. Ilman muuta Paula saa syödä ihan jumalattoman paljon ja pitkään ja sitten me joudutaan Ramin kanssa olemaan niinku supertarkkana koko aika. Totta kai me ollaan aina tarkkana, mutta tässä se on niinku tosi intensiivistä sitten aina niinku nimenomaan tää tankkausvaihe. Kyllä. Mutta näillä me mennään ja tää on osoittautunut tosi hyväksi. Pelataan varman päälle, sanotaanko näin. Ei mitään arvailua eikä mitään. Ja vetele kuule cream of rice ja 100 grammaa taas siihen kylkeen pikkusen banaania. Ai ei se ole banaania, no me omenaa. Ai ei oo omenaa, no ota hunajaa. Ai ei oo hunajaa, no ota snickersi. Niin, ei mietitä sitä, että mitä siellä niinku niiden makrojen tai niiden aineiden sisällä on. Sehän on niinku se kaikkein niinku... Tai sitten niinku se, että ota muffinsi. No se, että no vittu, otanko semmosen niinku versio, missä ei yhtään mitään, vai otanko suklaa, kinuski, överi, muffinsia vai mitä, niin se, että no on niin... Meidän tyylissä se muffinssi voi ottaa kyllä, mutta se täytyy silloin olla näin, että se leipuri istuu meidän kanssa pöydän ääreen ja kertoo grammatarkkuudelta, mitä se on siihen muffinsinsa pistänyt. Koska muuten meillä menee läskiksi homma. Tässä on tänäänkin on Paula saanut banaania syödä 7 grammaa, ollut yhdellä aterilla banaania. 7 grammaa. Se on voitte laskea sitten, että mitä se pitää sisällä, niin. Mutta se pitää juuri sisällään sen, mitä sen tarvii pitää. Ja miksi siinä on 7 grammaa banaania, niin se on asia, mitä... Se on... Joo, kyllä mä sen tiedän miksi se on siinä, mutta ei avata sitä. Niin. Se on merkittävä asia. Eu am scuzat că vă deranjez. Eu termin cursa care o am acum în 24 de minute, mi-arată că termin. Și am vrut să vă anunț ca să nu așteptați sau puteți să așteptați, mă deranjează. Näin. I have to say that I'm so happy to be back here in Romania. I actually enjoy coming here even during November, so it's a pleasure to be here. And I'm so thankful for all of you folks who show up here and help make this a great show. If it isn't for the athletes showing up, there's no point. So thank you everybody for being here. Okay, we need all figure pros back to the photo booth for a group photo, and then you guys can leave. Everybody, figure pros back to the photo booth. .37 Paula Ranta. Yep. Thank you. Good luck. Thank you. Well done. Good luck to you.
Their name is Caroline Alves dos Santos. Okay, we're going to take the group figure photo now. If you'd like to step in front of the stage, all the pros. Women's physique athletes that we did not call, please come to the table. Morjesta. Hellurei. Romania alkaa olla taputeltu. Tässä just pentaillaan lentoa Frankfurtiin. Käydään sen kautta. Siellä yksi tapaaminen ja sitten lennetään Suomeen. Ja viikko siinä ja sitten lähdetään viettämään talveen Dubaihin. Ja mitä ne Romaniasta käteen? BioWell. Se on oikeastaan ainoa Ainoa mitä hyvä jäi asia, käteen. miten me otettiin vastaan. Ja molemmat, ei vaan se, että miten minut otetaan urheilijana, vaan se, että miten niin molemmat huomioidaan. Oikeastaan ainoa sellainen hyvä asia tästä Romaniasta, niin se, että nähtiin meidän uutta tiimiä, eli BioWell-lapsia. Ja hyviä juttuja, keskusteluja ja se, että millainen vastaanotto saatiin näiltä ihmisiltä, niin tosi mahtava. Joo, on kyllä huikea porukka ja semmonen yhteenkuuluvaisuuden fiilis siinä, että siinä porukassa on siis BioWellin tiimissähän on ihan jumalattoman paljon isoja nimiä. Mike Sommerfield nyt varmaan on ehkä se tämän hetken kuumin ja Et siellä on myöskin urheilijoita, mutta myöskin sitten valmentajia. Et siellä ei ole vaan sillä, että se on kategoroitu niin, että siellä on vaan podareita esimerkiksi, vaan että lajasta laitaan eri ikäisiä, eri lajeista. ja isoja nimekkäitä henkilöitä, niin se on, niiden kanssa on hieno kuulua siihen samaan perheeseen ja tehdä heidän kanssaan duunia. Ja se, ketä ollaan kaikkia niitä päästy näkemään tässä, niin vastaanotto on ihan huikea. Odotamme innolla tätä yhteistyötä päästä tekemään. Ja sitten se, että on semmoinen koko se homma on semmoinen, minkä takana sä voit seistä ihan 100%, että sillä ei ole mitään semmoista mitään asiaa, mikä hiertäisi tai olisi omia arvoja vastaan tai periaatteita. Ja just se yhteenkuuluvuuden tunne ja se, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen, samat ajatukset, periaatteet kaikesta, niin se on yhteistyössä hienoa, että me ei haluta ikinä lähteä mihinkään semmoisiin yhteistyöihin tai yhtään mihinkään mukaan, mikä ei tunnu omalta. Et sen täytyy olla semmoinen juttu, mihin oikeasti mikä tuntuu meiltä. Joo, siis niiden ihmisten kanssa, ketä siinä on takana, niin niiden kanssa pitää olla mukava tehdä sitä hommaa. Et jos siinä on taustalla semmoista jäykkää, paskanjäykkää tekemistä, niin se ei ole meitä varten. Me ei haluta sellaiseen lähteä, vaan sen pitää olla aitoa se homma, että mekin voidaan sitten näyttäytyä siellä ihan aidosti omana itsenämme ja se on se asia, mikä siinäkin on, että justiin tämän tyyppisiin tiimeihin mäkin olen sitä korostanut sitä asiaa, että se ei pelkästään riitä se, että sä oot hyvä menestyvä urheilija, sun pitää olla myös sitä, sun pitää olla hyvä menestyvä urheilija, sun pitää olla kaupallinen, sun pitää olla ihmisenä sellainen, että he haluaa
siihen tiimiin sut mukaan. Ja silloin kun nämä kaikki palaset loksahtaa kohdalleen, niin silloin ne ovet aukeaa siihen ja näin on käynyt. Ja sitten just se, että kun sitten siinä porukassa on kaikki me ollaan samanlaisia, niin se, että on niin kuin sellainen yhteenkuuluvuuden tunne, niin se on kyllä, tosi tärkeä juttu näissä. Ja sitten niin kuin just nimenomaan se niin kuin aitous, että ei tarvitse esittää tai koittaa olla mitään, mitä sä et oo tai näin poispäin. Sut ja meidät ja kaikki hyväksytään semmoisena, mitä me oomme. Kaikilla on jotakin omaa annettavaa, kaikki ollaan tosi erilaisia. On miehiä, on naisia ja niin kuin sanottu, niin eri lajeista. Siellä on bikiniä, wellnessä, on fysiikkaa, on sitten ihan podareita, isoja nimiä. On ja sit yksi mikä on myös, niin jos mietitään sitä niin ihan brändinä, niin se, että se on kuitenkin globaali brändi, että ne on juuri just niin kuin jenkkejä lanseeraa, on isosti mukana niin kuin kaikissa tapahtumissa. No Olympiassa oli ja kaikissa tapahtumissa mukana, niin me kuitenkin Jenkeissä vietetään aikaa, niin sen, jos mietitään ihan pelkästään kaupallista puolta, meistä on hyötyä sille brändille myös siellä Jenkeissä. Et jos se on niin eurooppalainen brändi esimerkiksi, joka ei niin välttämättä edes toimita Jenkkeihin, me ollaan puoli vuotta Jenkeissä, niin ei meillä hirveästi ole siellä Jenkeissä niin annettavaa sille brändille. Et me myös halutaan niin se, että me pystytään viemään sille, antaa niin takaisinkin päin kyllä, sinne. Että nimenomaan just toi, että ei vaan se, että mitä me saadaan, vaan se, että yhtä lailla mekin halutaan antaa heille. Ja sitten jos siinä vaiheessa, jos tilanne olisi se, että me vaikka oltaisiin vaan Suomessa, niin ei tämä yhteistyö toimisi. Koska taas Suomi ei ole heille missään määrin semmoinen niin kuin jos nyt sano, kelle Suomi on prioriteetti. Ja kelle Suomi on kaupallinen. Niin, on tällä hetkellä, tai ylipäätään prioriteetti. Mutta siis se, että pystytään antaa niinku takaisin heille, niin se on myöskin se semmoinen niinku juttu, mitä me halutaan tehdä. Että tavallaan kannetaan omaa kortemme kekoon siinä. Et puolin ja toisin homma toimii, molemmat osapuolet panostaa. Niin ja sitähän silloinhan se yhteistyö on parhaimmillaan ja silloinhan se yhteistyö niin toimii. Jos siinä jompikumpaan suuntaan se homma niin lagaa, niin silloinhan se ei ole silloin jatkumoa sillä asialla. Et tästä meillä on kyllä niin superhyvät fiilikset tästä asiasta ja pitkäänhän tätä asiaa ollaan niin tässä keskusteltu ja puitu ja Las Vegasissa nähtiin ensimmäistä kertaa sitä tiimiä. Ja se vahvisti omia fiiliksiä siitä, että haluaa tehdä näiden ihmisten kanssa yhteistyötä. Kyllä. Ja nyt sitten täällä Bukarestissa niin sanotusti vetästiin nimet paperiin, jos voisi sanoa näin. Niin, mahtava reissu oli siinä mielessä. Joo, kohta pitää varmaan mennä, mutta ihan vielä. Mutta noin niin overall, joo. Ei tässä hirveästi ole muuten kerrottavaa, mutta niin kuin, nämä on just näitä, että niin kuin, äärettömän tärkeitä reissuja, vaikka se ei välttämättä niin kuin, kilpailullisesti menisi sillä mitä niin kuin, odotetaan. Että, olisi se liian hienoa, jos sä pystyisit tekemään niin kuin kaikki yhdessä reissussa. Kaikki niin kuin, menisi niin vitsin hyvin, että jos niin kuin, mitään, mutta sitten taas se, että ei se aina ihan niin kuin sillä tavalla mene. Ja semmoista se elämää sporttia. Niin. Ei siinä. Ja voitaisiin sitten tossa niin kuin myöhemmin ottaa sitä tuomarannista puhua Eurooppa vs. Jenkki. Joo, siitä voisi ottaa vähän tähän, että siitä ihan ajan kanssa tähän voi loppua aika keskellä. Juu, siitä on paljon puhetta, että ei ole sellaista ja ei aleta edes selittämään niin. Niin, ja turhaan se tähän nyt muutenkaan on. Voidaan postaa omanansa vittua, kun tässä ei mihinkään livenä messaan. Ihan kun me ollaan jossain live-lähetyksessä. Joo, ei vittu, lähdetäänpä Saksaan, saatana. Moro. No niin, tänne ollaan päästy. Meillä on oikein tämmönen hieno 2 hengen privaattirivi. Ei tarvitse olla tässä 4 hengen ihmisten lähellä. Täällä Suomessa iskee tämmönen oikein ihmispelko päällä. Ihana olla täällä ja ihana lähteä. Tää viikko Suomessa oli ihan karsee. On ollut kyllä helvetin vaikea viikko. Siis ei niinku sillä joo ihan hyvä. Meillä on niinku sillä, mutta niin siis niinku ei ole hyvä olla täällä. Ja väsyttänyt ihan järkyttävän paljon. Joo, ja sitten se niinku keskellä päivää silmät luppasee, mikä ei todellakaan niinku normaalia. Joo, ei. Eikä kyse siitä, että on mikään aikaero tai mikään rasitus, vaan ihan vitutus. Ei Suomessa mä nukun tosi paljon päiväuni. Samoin ja Suomessa myöskin nukutaan paljon huonommin versus tuolla maailmalla. Joo, siinä on iso ero.
todella iso ero. Se varmastikin se luonnollinen vuorokausirytmi on yksi mikä se, että kaikki päivät on niin kuin aurinkoa ja paljon kaikkea niin kuin actionia siinä, ja kun mitä sä tuo pimeässä teet yhtään mitään. No ei. Ei me ole päivisin vaan mitään niin kuin tekemistä. No, voishan. Kyllä sullakin mietissä on ollut hirveästi työhommia, mutta oot... Mä tarkoitan semmoista, että päivisin ei kauheasti lähdetä tonne mihinkään niin käymään missään. Joo. Mennään käymään siellä, mennään käymään tuolla, käydään jossain smoothie-paikassa, kun ei vittu ole mitään. Mutta nyt on mukava lähteä siinäkin mielessä tonne reissulle, että nyt ei ole mitään kisajuttuja. Joo, niin ei ole tavallaan mitään. niin huoli ja ressi pois sen suhteen, ei tarvitse joka aamu katsoa kuntoa ja vaikka mennään elämään sinne ihan normaalia, tavallista arkea. Sitten tänään vielä selviteltiin sitä, että kauanko me saadaan tuolla olla, niin mä saan olla 2 vuotta. Eli Jäähän sinne. ei koskaan tiedä, niin Katsotaan. näin on. Jää nähtäväksi. Mutta nyt me olemme valmistautumaan tähän lentoon ja voi vitsi, että 6 tuntia 50 minuuttia, ettei ole paha Ei lento.